Merkittävä osa legendaarisen Kalajoen hiekkasärkkien olemusta ovat laadukkaat ja erilaiset ravintolat. Teemu Knuutila ja Hanna Saari pyörittävät niistä kolmea ja tuottavat myös erilaisia tapahtumia ja majoituspalveluita alueella. Aloitetaan Sandy Keltistä. Sandy Keltin tarina alkoi 2013 ja meidät yllytti tähän hommaan niin hyvä ystäväpariskunta, ja jossa mies on ihan aito irlantilainen. Päädyttiin tähän, koska me ollaan itsekin matkusteltu sen verran, että muutamassa irkkupaikassa on tullut käytyä ja me aina on tykätty niistä. Ja meidän mielestä niissä on kynnys matalalla, katto korkealla. Checkpoint-tyyppinen paikkahan on kyseessä ja mekin ollaan tässä särkillä aivan loistavalla sijainnilla. Et siinä mielessä meidätkin on helppo tavoittaa. Joo, Sandy Kelt on toki paljon muutakin. Et tänne voi tulla esimerkiksi pelaamaan vaikka pelejä tai katsomaan jotain matsia, mikä näytetään, tai kuuntele live-musiikkia. Meillä on live-musiikkia läpi vuoden vähintään joka viikonloppu ja kesällä tosiaan joka ilta. Keittiö on avoinna joka päivä kello 10-23 saakka. Et koko päivän lounaasta sinne illalliseen on ruokaa saatavilla. Hyvä ilmapiiri löytyy myös Dyynistä, joka on yksi kolmesta Hiekkadyyni Oy:n ravintoloista. Dyyni on vuonna 1964 avattu valtion matkailuhotelli. Ja sillä on hieno iso rooli kalajokisessa matkailussa. Se on meidän ensimmäinen oikea hotelli, mikä tänne on rakennettu. Ja siinä on ollut paljon hienoja tapahtumia myös siltä osin, että Raahen Rautaruukki järjesti sinne ison valtiovierailujuhlaillallisen Andreika Siginille ja Urho Kekkoselle. Ja siitä on paljon kuvat, memorabiliaa siellä seinillä ja alkuperäiset ruokalistat sun muut. Sitten Veikko Huovisen kirjoittama Lampaansyöjät lähtee liikkeelle Kalajoen matkailuhotellista. Kolmas paikoista on aivan meren rannassa oleva ravintola Surffari. Eli Surffari on meidän tuo uusin tulokas meidän Hiekkadyynin perheeseen tuolla leirintalueen keskellä. Se on ainutlaatuinen paikka Suomen mittarilla. Me ollaan oikeasti kivenheiton päässä niin kuin piitsistä ja siinä sitten tapahtuu kaikki. Kalajoen ominaisuus tuntuu olevan uskomaton yhteishenki, joka toivottaa matkailijan lämpimästi tervetulleeksi. Järjestys, kyky, organisointitaidot, Hanna on siinä tosi vahva. Sekä sitten ei ollenkaan niin pienimmäinen asia, mutta tosi kielitaitoinen ihminen, että puhuu melkein kieltä kuin kieltä. Teemu on se, joka nosti silloin 2003 sen meidän, kun me aloitettiin Dyynissä, niin koko sen drinkkikulttuurin, sen koko niin kuin tarjonnan, niin me saatiin se ihan eri levelille kuin mitä täällä oli koskaan ennen nähty. Mä luen sen suureksi ansioksi hänelle ja myöskin justiinsa tämän niin kuin tuotteiden miettimisen ja tuotekirjon ja sitten sen asiakaspinnan miettimisen, että mistä asiakkaat tykkää. Se on tosi hyvä. Me puhalletaan vahvasti yhteen hiileen ja ollaan yhtä suurta perhettä.